Pekingi. Hyvin oli aikaa, taisi olla final call meneillään, mutta tänne päästiin ja yhtään vettä mukana. Mutta täällä ollaan 8,5 tunnin lento kohti Pekingiä ja sitten siellä vielä yksi vaihto ja sitten siellä ollaan vielä ja sitten... Sitten vielä yksi vaihto. Ja sitten siellä ja näin. Että palaillaan. Eli vielä kaksi vaihtoa. Juurikin heippa. Näin. Muun muassa erittäin hyvännäköisiä meloonikakkuja. Very interesting. Kyllä. Kevyt 35 tuntia ehkä takana. Helppo. Aika helppo. Jalat hyvin menee asulla ja silleen. Nyt ruokaa ja hotellille ja ehkä mennään tsekkaa kentät vielä tänään, jos jaksetaan, mutta we made it! On nyt 8 illalla ja kyllä me tänne loppujen lopuksi sitten vaan päästiin. Et näin se menee. Nälkäne. Näläs. Janone. Halutaan siis vain riisiä ja nuudeleita. Näin vaikeaa se on. Jee, yeah, me ollaan pääsarjassa. Kävi vähän höhlästi, että me pelattiin sitten loppujen lopuksi metsäkoive vastaan, eli Suomi vastaan Suomi. Ainoat, ketkä ei ollut suoraan pääsarjassa, mutta 2-0 voitto. Ja nyt tästä hotlalle me saadaan muuten nyt ilmaiseksi majoituskin. Woohoo! Ja ruokaa, eli riisiä. Mutta ehkä riisiä. Ehkä riisiä ja riisiä. Ehkä riisiä ja riisinuudeleita. Mut Iida on ihan kone, se oli ihan tikissä. Päällikkö. Ja joo, tästä jatketaan. Day.
Kotimatka alkaa. Ensimmäiseksi mennään Xianiin. Siellä yksi yö ja huomenna vasta kotiin, mutta nyt lähdetään chonglesta. Hei taas! Me ollaan nyt Xianissa. Lennettiin tänne aamulla. Ja vaikuttaa ihan kivalta kaupungilta tähän mennessä. Meillä on tosi söpö hotelli. Ja siellä on kissapit! Niin! Ja matka jatkuu. Tästä mennään etsimään dumplingseja. Nälkäne! Päivitystä. Tänään on viimeinen päivä. Tänään lähdetään illalla Suomeen. Nyt ollaan menossa hakemaan kahvia. Ja vähän vaan chillaillaan tänään ennen kuin me lennetään. Joten kahvide. Kahvisia ollaan, joten kahvi here we come. Kahvi here we come.